Mulla oli vain yksi kysymys itselleni, että onko musta tähän. Silloin kun muut ihmiset luovuttaa, mä vasta aloitan. Makwan on kotoisin Iranista Kermanshahista ja hän asui perheenään lapsena Altasin pakolaisleirillä lähellä Ramadia Keski-Irakissa, kunnes 8-lapsinen perhe sijoitettiin Suomeen vuonna 1993. Suomeen muutettuaan Makwan aloitti painiharjoittelun lähes saman tien ja painiuran jälkeen otti ensimmäisen ammattilaisvapaaottelun lokakuussa 2010 21-vuotiaana. Makwan voittaa Tadas Aleksonisin heti ensimmäisessä erässä. Tervetuloa. Makwanin 8 sekunnin tyrmäys tulee jäämään UFC:n historiankirjoihin yhtenä kaikkien aikojen nopeimmista tyrmäyksistä. 14 ottelun kestäneellä UFC-taipaleella hän tuli tunnetuksi etenkin anakonda-kuristuksestaan. Makwan oli matkalla kohti voittoa. Makwanin ollessa ilmassa hänen olkapää lähti sijoiltaan ja olkapäähän kohdistunut voima rikkoi olkapään. Vamma vaati operaation ja koko hänen uransa oli vaakalaudalla. Leikkaus onneksi sujui hyvin, kiitos Karl ja Krister Lübeckin. Makwan tekee paluun Suomeen Ice Cage-tapahtumassa ja yrittää vielä kerran tehdä paluun maailman huipulle. Makwan näyttää, mistä hänet on tunnettu.